konstaapeli Pudnin puhelimessa. Donitsilla, Donitsilla. Että mitä? Tilanne päällä. Missä? Lahden kaupungin teatterissa. Just tänne päin, jepi. Nyt, joo, joo, ja siellä on aivan punch drunk yksi, joo, kyllä. Ja Jori, silmät auki isosti. Ja ketkä pystyy ääntä päästä, niin päättyvät. Yleensä kyllä tykkää siitä, että ei tehdä tämmösiä leikisti, vaan että oikeesti vedetään. Voisit. Tämähän on poliitikko rehellinen. Tämä oli erikseen tavallaan semmoinen, joo, semmoinen normi. Vähän niin kuin Paavo Väyrynen. Joo, kaikki on. Selkeä farssi tulossa.